Vajaa vartti on ottelua pelaamatta, kun Wesley Sneijder antaa sinimustia Vaparin. Jälleen vaarallinen pallo luukulle. Juventus jatkaa hyvää puolustamistaan. Maicon vetää ja vetää takanurkkaan. Aivan upea volley. 74,5 minuuttia on pelattu, kun Inter vihdoin ja viimein siirtyy ottelussa johtoon. Ja millä tavalla? Rassipakki Maiconilta aivan huikea yksilösuoritus. Erinomaista pallonhallintaa, jonka päätteeksi vastustamaton volley takanurkkaan. Maalintekijänä siis Maicon, numero 13. Tässä uudestaan Reidelä haltuun. Ja ei voi kuin ihailla. Reisi jalkareisi suoraan kuin futisjunnujen pomputtelukilpailuista. Kunnes lähtee terävä tykitys takasivuverkkoon. Ja tällä kertaa Buffonilla ei minkäänlaisia mahdollisuuksia. Todella upea suoritus Maiconilta. Ja osuma oli hänen 4. maalinsa tämän kauden Serie A:ssa.